Se on huhtikuu ja huhtikuun puoliväli. Kovasti väittävät, että tässä ilmastonmuutoksen myötä kevät ja kesät aikaistuu Suomessa. Täällä mökillä järvi on edelleen jäässä, kuten melkein aina ennenkin tähän aikaan vuodesta. Keskimäärin nuo jäät sulaa huhtikuun vikalla viikolla. Yleensä vappuna pääsee jo uimaan. Vaikka juuri uutisoitiin jossain maamme äärireunalla ennätysaikaisesta 20 asteen ylityksestä, joka tosin taisi olla vain epävirallinen mittaus, niin silti huhtikuut ovat olleet Suomessa viilenemään päin jo vuosikymmenten ajan, siis päivälämpötilojen osalta ainakin. Eli on ilmastonmuutos ja väittävät, kuinka Suomi kuumenee tuplasti nopeammin kuin muu maailma. Kesän tulo kuulemma koko ajan aikaistuu. Mutta miksi kuitenkin tuntuu ihan päinvastaiselta ainakin kotona Hyvinkäällä? Se johtuu siitä, kun huhtikuun keskilämpötila on ollut Hyvinkäällä laskussa viimeiset 25 vuotta, eikä tänä vuonna tunnu tilanne paranevan. Onko Hyvinkää nyt sitten joku poikkeustapaus? Ilmastonmuutoksen piti lämmittää ja aikaistaa kesän alkua, mutta se ei näköjään toimi Hyvinkäällä. No, lähes vastaava tilanne on koko Suomessa. Suomessa on huhtikuun maksimilämpötila laskenut jo 30 vuoden ajan. Viimeiset 30 vuotta laskua on ollut jopa muutama aste, eli päivälämmöt on viilenneet. Hetkinen. Ei vaan sittenkin, jo 40 vuoden ajan on ollut huhtikuun päivälämpötiloissa kylmenevä trendi. Eli korkeimmat huhtikuun päivälämmöt on mitattu 1980-luvun lopulla, silloin kun oli se mittaushistorian aikaisin 21 asteen ylitys vuonna 1989. Sen jälkeen on huhtikuun päivälämpötilat Suomessa laskeneet. Eikä tämäkään huhtikuu näytä luvattuja merkkejä ilmaston lämpenemisestä. Toistaiseksi vain huhtikuun yöt ovat hiukan lämmenneet, mutta se ei tässä paljon lohduta. Vappu se lähestyy taas, ja arvatkaapa, ovatko vapun lämpötilat lämmenneet tässä ilmastonmuutoksen mukana. No ei, vaan ihan päinvastoin. Vappuaatto ja vapun päivä. Kylmenevä trendi on 40 vuoden ajan. Etenkin päivälämpötiloissa, mutta myös yöllä. Maksimilämpötilan trendi on laskenut monta astetta. Että sellainen ilmastonmuutos. No, siitä lisää ehkä jo seuraavassa videossa.